Vielä kerran Jussi. Hyvät kansalaiset, olemme ennennäkemättömän vaikean tilanteen edessä. Kunnassamme on 1700 työtöntä, joista pitkäaikaistyöttömiä on lähes puolet. Määrä kasvaa koko ajan. Asiasta on ollut paljon jappasua, mutta suurelta osin vatulointi on tehnyt tilanteen korjaamisen hankalaksi. Pitkäaikaistyöttömien lisäksi erityisenä huolenaiheena ovat nuorisotyöttömät. Alle 25-vuotiaat kangasalalaiset tytöt ja pojat, joille ei syystä tai toisesta ole löytynyt sopivaa työtä. Heitä on lähes 250. Me Kuusi Oy:ssä uskomme, että tekemätön työ voidaan löytää ja että me voimme tuoda tekijät sen äärelle. Olemme jo solmineet ensimmäiset yhteistyösopimukset ja palkanneet 2 toimeliaista työnjohtajaa, joiden tehtävänä on löytää lisää tekemätöntä työtä reippaiden kuusilaisten tehtäväksi. Eikä tässä vielä kaikki. Pestaamalla Kuusi Oy:n töihin voit saada hyvin tehdyn työn ja hyvän mielen lisäksi myöskin kotitalousvähennyksen. Tuomme tekijät niin taloon kuin puutarhaan. Siivoamme nurkat turhista rojuista, pensaat risuista ja viemme vaikka tuhkatkin pesästä. Uusavuttomuus. Me emme pidä tästä sanasta, se on vain ikävä synonyymi mukavuuden halulle. Mukavuuden halu ja mahdollisuus käyttää aikansa paremmin. Tähän tarkoitukseen Kuusi on hieno apuväline. Kiireinen työelämä vaatii vastapainoksi vapaa-aikaa. Me voimme hoitaa hommat puolestasi, ja jos olet ikäihminen tai läheisesi ei saa mielestäsi riittävästi huolenpitoa, voit tilata meiltä täytettä omaan tai läheisesi arkeen. Koti Kuusi. Kiireisen nykyperheen aikatauluhaasteissa ja ikääntyvän läheisen apuna arjessa. Kuusi Oy:n palvelusuunnittelijan kanssa laadittava yksilöllinen kotipalvelusuunnitelma takaa edullisen ja turvallisen palvelukokonaisuuden arjen laadun parantamiseen. Piha Kuusi. Itkettääkö vai kitkettääkö? Perennäpenkit rehottavat ja nurmikko on jäänyt lannoittamatta. Pensaiden ja nurmikoiden leikkaukset, puhtaanapito, haravointi ja lumityöt. Puunkaadot risukoiden raivausta unohtamatta. Erityisen soveltuva paketti kotitalouksille ja pienille taloyhtiöille. Raksa Kuusi. Kuka kantaa tai kokoaa kaapistot kotiisi tai siivoaa kipsilevypalaset roskalavalle? Kuusi Oy:n reippaat työntekijät suoriutuvat Raksan ja Rempan järjestykseen laitosta. Yritys Kuusi. Kutsu Kuusi kylään ja saata yrityksesi pihapiiri priima kuntoon. Pakkaus- tai pihatyöt, mikään tehtävä ei ole meille vieras, joskaan ei järin tuttukaan. Kierrätys Kuusi. Tilaa reippaat kuusilaiset järjestämään hallisi, tallisi tai vaatehuoneesi ja viemään ylimääräiset tavarasi kirpputorille tai kierrätykseen. Ja kuten asiaan nykyisin kuuluu, voit ostaa palveluitamme myös kauppaympyrän nettikaupasta. Tuotevalikoimaamme kuuluu muun muassa Klapi Kuusi. Motti taivasalla vai lapit liiterissä? Toimitamme polttopuut liiteriin kannettuna klapikykyiseen hintaan. Eikä tässä vielä kaikki. Yllätys Kuusi. Ota mummostasi vaari ja tarjoa ikääntyneelle läheisellesi virkistävä ajanviete. Kuukausittain vaihtuva, virikkeellinen yllätysohjelma tarjoaa pitkäksi aikaa iloa ja muisteltavaa. Pääministeri Sipilä päätti kuuluisan puheensa sanomalla: kaivetaan nyt sisu sekä yhdessä tekemisen ja välittämisen henki. Kuusi Oy:n omistavat kangasalaiset yksityishenkilöt ja yhteisöt, joiden mielestä nyt oli oikea aika muutokselle. Tavoitteenamme on nujertaa pitkäaikais- ja nuorisotyöttömyys Kangasalla. Kiitos kun katsoit.